huomenta vaan. Tässä sitä ajeltais nyt ensimmäistä työmaata kohti tälle keväälle. Nyt se alkas muokkauskausi, niin nyt on niinku 18. päivä ja torstai. Käytiin eilen tuossa vähän tulityökurssilla ja kone on ootellut nyt tiistai-illasta asti tuolla ensimmäisen työmaa laajalla, että lähdettäis ajamaan sitä. Mä en oo sillä ajanut metriäkään, lapiot maassa vielä. Kollega sitä työntekijä kanssa siinä hallin vieressä testialueella kokeili vähän, että se toimii. Ja ei sille muuta tehty, siinä oli oikeanpuoleisen mätäspyörän sisällä se toinen anturi oli jäänyt pikkasen kauas, ei lukenut sieltä ihan kaikkia tietoja, niin piti sitä vähän siinä pikaisesti hienosäätää vielä, mutta muuten se tuntuisi kuulemma nyt toimivaa. Arveli, että aloitetaan nyt tää kausi sitten porukalla tässä oikein, niin minä ajelen sinne työmaalle, niin lähdetään sitten, otetaan ihan ensimetrit siitä, kokeillaan, että miten se lähtee rokkaamaan vehkeen, niin katsellaanhan siellä sitten perillä lisää. No niin. Sittenhän se pitäisi lähteä liikenteeseen. Olikohan täällä nyt ei. Asetetaanpas tuonne siementen paino. Ei kun hetkinen, se piti ensin nollata tää. Mennään vähän takerella tää, kun kuitenkin sen verran monta kuukautta tästä edellisen kerran kun on käyttänyt. Asetetaan sinne siementen paino, niin nyt se on nollattu tuo kylvökoneen tietokoneessa, kertoo nyt sitten. Osaa kertoa sitten, että paljonko on kylvetty tälle työmaalle siemeniä, niin sitten pistetään tuosta päälle se ja sitten meillä on tuolla itse tuossa muokkauskoneessa, niin sinne on nyt, siellä on tuo laikutusohjelma käytössä, eli niin tehdään laikkuja kun kylvetään ja kuusi astetta oli kuitenkin pakkasta tuossa kun ajelin työmaalle päin. Toivottavasti ei enää tulisi sitä lunta nyt kovin paljon. Tää on ihan hyvä, kun tää pitelis näitä pakkasia nyt tässä, niin kuivas nuo paikat vähän nopeammin, mutta ei tarvitsisi kyllä nyt sitä lunta enää tulla.
Siitähän se olisi sitten lähettävä liikkeelle. Ensimmäiset metrit tälle kaudelle 24, niin siitä kun puotetaan nuo varret maahan, niin nyt pitäisi kylvökoneen ilmoittaa, että nyt ruvettiin tekemään jotakin. Ja sinne rupesi laikkua tulemaan ja kylvökone puhaltamaan siemeniä sinne. Katsotaan vielä tuosta. Mitkä tuolla asetukset tuossa ohjelmassa. Joo, tuo on varmaan aika hyvä asetus. Tämmöisellä kankaalla se saisi olla tuo pyörälaikutusasennossa silleen, että se tulisi niinku aika semmosessa loivassa kulmassa siellä, että se ei niinku tarvitse se lapio olla pystyssä, että sit se rouhii vaan turha syvältä. Että tarkoitus ei jos kuitenkaan saada siitä kunttaa vähän revittyä auki, että kyllä se sen verran raskas kun se on tuo kone tuolla perässä, niin kyllä se vähän niinku tuppaa raapimaan sitä maata turhankin syvältä useasti, mutta niin koitetaan aina tehdä se mikä pystytään, että vähän sen mukaan minkälainen maasto niin, tai maapohja, niin sen mukaan sitten raavitaan niitä pintoja. Ajetaanhan ensimmäinen kierros tälle ja käydään vähän sitten kahtomassa tuossa, että miltä se jälki näyttää, tarviiko muuttaa asetuksia noille pyörille vai tekeekö ne nyt semmosen jäljen kun tähän tarvii tehdä. Hyvä aukko sattui kyllä kauden aloitukseen, mutta tietysti jos saanut olla jonkun verran isompi näin tasainen maasto, niin mukavahan tämmöstä aloittaa ajamaan. Tosi että kiviä on kyllä tässäkin, niin varmaan ehkä välittyy sinnekin asti, näkyy tuo kun keinuu ja ravistelee ihan jonkun verran. Vaikkakin kyllähän se tuo kamera taittaa tuota kuvaa niin paljon tasata, että ei ne tuu ihan niin terävinä sinne ne liikkeet.
Tuota se huutaa just, jos se kylvää ylimääräisiä siemeniä sinne, että en tiedä nyt kyllä mistä tuo johtuu. Onko siellä nyt väärät siemenpyörät, kun ei niin ei kyllä pitäisi niinku tämmöisessä vauhissa päästä ylikylvöä nyt sanoo valittamaan, että aika hitaallaan ne kyllä pyörii nyt nuo pyörät, et en tiedä. Onkohan siellä nyt ihan oikeet pyörät nyt sitten? Ne sais periaatteessa pyöriä nuo pyörät tuossa näytöllä. Näkyy nuo prosenttilukemat, niin silloin jos ne sillä 10-20% luokkaa olisi se pyörintävauhti, niin silloin on aika niinku sopiva, että nyt siellä toinen pyörä pyörii välillä 1% ja välillä se sitten käy jossain 15% ja toinen pyörä näyttäisi taas pyörivän pikkasen kovempaa. No, täytyy kuulostella, miltä alkaa näyttämään. Tuo on normaali merkkiääni silloin kun se lopettaa kylvämisen, niin se pari kertaa piippaa silloin. Se kuuluu asiaan. On kyllä säädettävä tätä. Mistä se säätyy tuo sivuuttaissuu? Onko se tuosta? Kyynärpää jää justis ärsyttävästi tuohon. Ei se tuo. Tuo alempi hana. Tuota vähän tuonne ja sitten tuosta. Kyynärpää jää hankaamaan tuohon, niin melko ärsyttää. Noniin. Komia aamu kyllä. Tähän jää tähän kärkeen nyt tämmönen kapea suikale, että tää voitais oikeastaan nyt peruutella tästä. Tän joutuu tökkimään peräeltä tuonne pohjukkaan.
ei meidän varmaan tarvi kyllä tuolla pihalla nyt käydä edes juoksemassa. Tuohan näyttää tuo jälki aika lailla hyvältä, semmoiselta niinku pitää ollakin. Ei tuu ainakaan turha syvää jälki. Ihan hyvän näköinen on. Se kun ei tarvitse saada kun tuon pinnan vaan rikki, että se siinä sitten siemen lähtisi itämään. On tässä tätä kiveä aika hyvin kyllä alla. Kyllähän tuo nyt tuntuisi toimiva tuo kone niinku kuuluukin, että ei oo mitään ylimääräistä. Tosiaan tuo oikeanpuoleinen pyörä, täältä katsottuna vasen, niin se teki sitä kun se ei ollut se anturi siellä ottanut kunnolla laskenut kierroksia, niin se niinku pyörii vaan sit siellä mukana, että se ei ymmärrä missään vaiheessa, että nyt pitäisi pysähtyä, kun se ei lue. Siellä on kolme lukupaikkaa sillä anturilla, mistä se tietää, että milloin sen pitää pysähtyä. Se kun ei niitä lukenut, niin se pyöri vaan sit siellä niinku tasaisesti koko ajan perässä, että se ei tehnyt niinku sitä muokkausjälkeä. Niin siitä tosiaan selvittiin ihan sillä, kun pyöriteltiin vähän sitä anturia lähemmäksi, että se on ihan kierteillä oleva sillä reijässä, niin portaattomasti voi säätää sitä anturin etäisyyttä sieltä sitten. Voidaan joku kerta katsotaan nuo tuon Bracket tietokone ja sitten tuo kylvökone tietokonekin, niin katsotaan vaikka joskus vähän tarkemmin niitä, että mitä niistä löytyy, mutta nyt ei malta ruveta niitä hämmästelemään tässä vaiheessa, niin ajetaan nyt tätä maata selälleen tässä. Siihen vielä tökäätään ja tästä lähdetään sitten jatkamaan tuota kierrosta. Siihen näköjään yksi tukki jäänyt näköittämään. Sen verran se viime talvena kyllä jotain lunta välillä puhalti, että yhtään jos on ollut luoko levällä, että
ei oo ihan motoperäistä mätetty suoraan ajokoneen kyytiin, niin onhan siinä pieni riski, että niitä on saattanut jäädä aika monellakin tonne lumeen alle joku pölkky. Että eikös ne sano, että metsä ottaa omansa? Aina sinne joku kalikka saattaa vaikka jääkin jollekin palstalle. Niin siinä näyttäisi olevan eessäpäin tuommoinen koivupusikko, niin tuosta myös saadaan varmaankin jätettyä ainakin yksi listatiheikkö, että niitähän siinä on kans semmonen juttu, että niitä pitäisi sitten jättää. 3 kappaletta se taisi olla hehtaarille se määrä sitten niille tiheiköillä, että ne saa olla semmosia pieniä alasiakin. Tuossahan nyt on jo ihan jonkun kokoinen, kun kierretään tuo pusikko, se saa siihen jää pystyyn. Aika paljon niitä on tässä muokkaushommassakin niitä asioita, mitä olisi vaan otettava huomioon, että niitä varmasti tulee tässä sitten tän kesän aikaa vastaan kaikenlaisia, niin katsellaan niitä sit aina sitä mukaan, että no siinä tulee esimerkiksi heti ensimmäinen juttu, niin nuo maalahopuut on semmosia, että noitten ylihän sitä ei saisi ajella. Ne olisi säästettävä ehjänä aina mahdollisuuksien mukaan, että toki jos niitä alkaa olla siitä, että se on se aukko ihan ristiin täynnä, niin kuin niitä välillä joskus on niin vaikka hyönteistuhon alueella tai jossain, missä on myrsky vähän kurittanut metsää, niin kyllähän niitä on sit niin paljon, että eihän niitä käytännössä niin voi kaikkia kiertää, että sit sinne ei voi mennä ollenkaan tekemään yhtään mitään. Se on sit aina vähän niinku järkeiltävää, että säästää semmosia hyviä ryhmiä siellä ja yksittäisiäkin kappaleita sit siellä, missä se on mahdollista. Käytään tästäkin vielä tuon pystykelon välistä tuonne yhden kerran, niin sit ei tarvii seuraavalla kierroksella tuonne peruutella.
sit ei muuta kuin uudelle kierrokselle. Siinäkin on keloa pötköllä ja siitä on kyllä ajettu jo näköjään puukorjussa yli, että eipähän niitä noita kun ne on lumeen alla, niin perustako niistä silloin hakkuuyhteydessä tietää, että missä niitä on, mutta tälleen kun ne on näköisellä, niin ei saisi sitten tahallaan särkeä niitä. Eläviin puihin noihin niinku reunametsiin ja sitten täällä kuvioilla oleville säästöpuuryhmille niin pitäisi se 2 metriä olla, jättää sit siihen muokkaamatonta aluetta siihen väliin, ettei juuret tuhoutus sitten, että sekin pitää ottaa huomioon. Tämmöstähän tämä on, niin minäpä tajaan ajella tässä hetken aikaa ympyrää ja meillä on tänään sitten tää on sen verran pientää aukko, niin yksi hyvin lyhyt siirtokin sattuu, tuossa on kilometrin päässä seuraava paikka, niin siirrellään sinne sitten vaikka porukalla koneen ja katsotaan siellä sitten hommia lisää, niin minä ajelen tässä tää valmiiksi, niin palataan taas. No niin, ensimmäinen aukko tälle keväälle on ajettu ja otetaan kuorma-auto alle ja siirretään tuohon seuraavalle, mikä on tuossa ihan vieressä. Niin on niin lyhyt siirto, ettei tarvii laittaa edes noita sidontaketjuja tonne noihin muokkausvarsiin. Niissä on ruvennut niissä muokkausvarsien noissa isossa sylintereissä niin lukkoventtiilit vissiin sen verran vuotamaan, että ne pikkuhiljaa alkaa sitten vaipumaan alaspäin tuolta, jos ne pitkään on. Pitää pidemmälle siirrolle laittaa sitten ketjut aina.
Noniin. Traktori kyydissä ja ei kun seuraavaa paikkaa kohden. On sitä vieläkin 4 astetta näköjään pakkasta. Kyllä se viileelle tuntuukin. Teeriä lentää parvissa täällä. Sen verran hyvä näkyväisyys on tuosta molempiin suuntiin, että jos sieltä joku kerkee tulla tuohon alle, niin näkee kyllä varmasti, että nyt sieltä tullaan peräältä tielle. Ei syöksy väliin. Noin. Siinähän sitä sitten oltais. Piirturikortti pois, kun en tiedä, että tarviiko minun enää tänään ajaa tällä vai ei. Ei ainakaan unohdu sitä. Joo, lähdetään kahtomaan minkä näköinen meistä sieltä löytyy. Tää on mätästyskohde tämä, niin päästään vähän kahtomaan sitä mättää tekoakin. Kassotaan kohta sitä. Lähdetään ehtimään, että minkä näköinen kuvio täältä löydetään. Jonkunnäköinen oja ylitys täällä vissiin pitäisi olla ainakin. Ainakin. Tuosta varmaankin tonne oikealle lähtee. Siellä pitäisi olla toinen kuvio ja käydään ensin täällä vasemmassa haarassa. Täällä on pienempi kuvio, niin käydään ensin tää ajamassa pois. Siellä onkin tuolla ihan kunnon rinnet. Näköhän tuolta jos saa kokonaan ajettua, koska siinä on ihan jonkunlainen penkka tuossa. No se selviää sitten. Kyllähän täällä vesi virtaa näköjään. Täällä on nähtävästi joku käynyt ajelemassa varmaan, kunhan nuo mönkien jälkiä.
näkyy tuossa mutaa painuneena. Onkohan se tuolla tuon taimikon takana se? Taitaa olla. Tässä on ollut näköjään vähän tämmönen pehmeämpi notko, kun on ajettu puuta tältä. Saataiskohan myö ajettua vähän tossa niinku reunan päällä, niin saatais tasoiteltua noita pahimpia jälkiä tuosta. Eikä ryvetä itekään niin syvälle tuolla. Takavaunu tulee vanhoissa urissa niin syvät, että ei nouse tuohon polanteen päälle tai tuohon patin päälle. Joo, näyttäisi sitä jonkunlaista pattia ja penkkää oleva täälläkin. Eihän siinä mitään. Siitähän se olisi lähettävä vaan tekemään. Voi tiputtaa jo noita ajovoimasiirroprosentteja suosiolla alaspäin. Tää on sen näköinen, että täällä ei tarvi kovin kovaa vauhtia pitää. Minkäänlaiset asetukset minulla oli tuolla mätäsohjelmalla. Joo. Varmaan ihan hyvä. Täytyy sitä säätää sit tuossa mennessä, jos näyttää silleen, että pehmeän näköinen paikka se on tässä.
Koitetaan pysyä tuossa keskipatin päällä taas. On siinä jonkun näköinen patti tuossakin. Näyttäisi hyvin vahvasti siltä, että jostain on kierrettävä tuolta takareunasta varmaan tonne ylös ja sitten laskettava aina alamäkeen. Ei tuohon enää nouse kone kyllä tuohon pattiin. Muuten nousis kyllä, voimaa ei lopu kesken, mutta kun ei pidä pyörät enää tuommoissa paikassa. Alkaa lyömään sutia tossa. On nimittäin tuolta ylhäältä niin melkein ihan pystysuora tuo. Sinne niitä mättäitä alkaa syntymään. Tehdäänpä semmonen juttu, että peruutetaan tuonne taakse. Se on pakko käydä kahtoo tuo rinne, ettei siellä ole mitään semmosia esteitä, että ei pysty laskemaan yli. Kun tuonne ylös kun ajaa koneen kanssa niin siellä et näe sieltä mitään. Vasta sitten kun se koko kone on jo kääntynyt tuohon rinteeseen sellailla, että ollaan tulossa alamäkeen, niin sit jos siellä edessä on joku este, iso kivi tai muuta vastaavaa, niin ei siinä ei välttämättä siitä enää pääse takas tonne ylös peruuttamaan. Se on niinku tiedättävä sieltä lähtiessä, että sitä varmasti siltä kohdalta sit uskaltaa alas tulla. On pirun jyrkkä kyllä. Tuossa on yksi kivi tuossa. Yksi kivi on vähän semmonen tuossa, mutta sekin on semmosella kohdalla, kun tuo joudutaan tuo kaksihaarainen tuo tekopökkilö tuosta kiertää kuitenkin, niin tuo ei haittaa tuo kivi. Tuolla on näköjään kuitukasa, mutta ei tässä ole mitään estettä. Ei tässä ole mitään estettä. Tuolta kun ottaa vaan semmosen linjan, että se tulee tuosta kuitukasan vierestä tältä puolta ohi, niin siitä uskaltaa kyllä laskea. Joo. Ei muuta kuin sitten lähdetään koittamaan. Tästä me voidaan aloittaa jo mättää tekoon, niin ajetaan aina tämmönen rinki tuonne mää alle asti. Tästä kun lähdetään taivuttamaan tuonne varmaan jotain tätä linjaa, niin silloin se saattaisi jäädä se kuitukasa niin. Tää on just kun täältä ei niinku näe nyt tonne alas yhtään mitään. Tuolla se on se kuitukasa. Tuosta kun me mennään sen vierestä, niin tässä kannattaa samalla kun on näin jyrkkä paikka, niin ja tiedetään, että tästä päästään alas, niin kahtoo jo tuo viereinen
urapaikkakin sitten valmiiksi, että siinäkään ei ole mitään esteitä taas kun tullaan tuolta uudelle kierrokselle, niin ...32 astetta. 32 astetta parhaalla kohdalla tuo mäen jyrkkyys näyttää tuo tietokone. Se alkaa olla jo semmonen, että ei sitä tosiaan niinku ylöspäin kyllä niin tarvii haaveilla menevänsä. Tästä voitais nyt peruuttaa tuonne. Tehdään tää takanurkka tästä valmiiksi. Aina sitä mukaan kun lasketaan rinnettä alas, niin tehdään sitten täältä tää rinteen alunenkin valmiiksi, niin ei tarvi sitten enää peruutella tänne. Tuonne vielä tökätään yksi pisto, niin saadaan täyspeitto tällekin paikalle. Niin siitä nostetaan lapiot ilmaan ja se on taas ajettava tuonne toiselle reunalle ja sieltä ylös ja sitä rataa. Siitä taas voidaan laskea lapiot maahan ja tehdään taas tänne määpäällekin rivi mättäitä. Ja hyvän näköinen maahan tällä näyttää oleva, tulee ihan hyvän näköinen jälki kyllä. Tällä kohdalla oli noita maalahopuita nyt semmosella paikalla, että näitä ei niinku kyllä pystynyt mitenkään kiertämään. Että nuo oli kyllä jo liikuteltu ja säretty tuossa puukorjuun yhteydessäkin osittain. Että mutta ei niitä, ne on taas semmosella paikalla noin jyrkkään rinteeseen on päästävä laskemaan kyllä niinku ihan luotisuoraa linjaa, et ei, jos näitä olisi yrittänyt kiertää jostain, että ajanpa tuolta rinteen sivua pitkin tuossa kaltevassa ensin tänne ja käänny siitä sitten tonne alamäkeen, niin ei onnistu. Kyllä näiden yli joutuu nyt ajamaan, mutta kyllä niitä ihan varmasti muualle jääpi tarpeeksi noita lahopuitakin kyllä tuonne maahan. Se lähtee sit jo näin jyrkässä rinteessä helposti. Jos kone ei ole suorassa, niin liukumaan sivuuttaa sitten jo. Ja
sen jos se tekee, niin sillähän ei sit taas mahan mittaa. Se menee sit sinne, mihin se haluaa itse, että sitä on turha sitten enää koittaa ruveta oikomaan. Tuommoisessa kallistuskulma, jos on 30 astetta ja pikkasen ylikin, niin siinä ei niinku enää tee mieli koneetta kyllä varsinaisesti poikittain tuohon rinteeseen ruveta kääntämään. Että se on ihan varma juttu, että siinä käy huonosti kyllä.